ainakaan opetuksesta. Noista jäähalli aikiosta. Paperista, käsipyykkiä. No ei kyllä hirveästi mistään. Vaikea sanoa. En keksi oikein mitään asiaa. Eikä leikkaukset jo tehty. Kynät, joo, ne voi vielä puolittaa. Ei mistään. Mistä voi vielä leikata? Ei mistään. Miksi? Me mennään nyt jo ihan äärirajoille. Mistä? Ei mistään. Miksi? Ei enää pysty mistään ottamaan. Kaikesta säästetään jo nyt. En ymmärrä. Ei oikeastaan, mä en osaa sanoa mitään. No, ei kyllä yhtään mistään. Ei tuolla koulupuolella mitään löysää ole. Joo, ihan samaa mieltä, että ei kerta kaikkiaan ole varaa, että nyt on tullut se raja vastaan, että ei ole varaa leikata yhtään mistään.